with a stick. An ancient method used by the native old people. But how do we light it? Put it here. And then you rub. And the friction should create heat, which would make fire. Fuck the cavemen. Fuck the cavemen. Luckily, I have. Fuck the cavemen. Fuck the cavemen. Fuck the cavemen. Fuck the cavemen. Luckily, I have several assholes. Fuck the cavemen. Luckily, I have the vein of Finland. It runs through whole of Finland, and it is always on our way. But we must cross it to get to Santa Claus. I don't know about that. It looks dangerous. And I looked at the bridge. So let's start again. We must cross it. You know nothing about survival. I can handle it. Let's go. Okay. We can do this. Just follow me. Okay. Fuck, vittu! Näyttääkin on Tääkin ei nyt tää kaikki vatsa, se näyttää nyt pukkirukas nauraa kyllä tää kirvestä. Ei tästä en tuttu, niin kun täällä tulee musiikki, joo tää joulumusiikki on päälle. Kito. Restuuko se pukin syli? Mitäs se tämä pikku tyttö haluaa joululahjaksi? Onko se pipari hyvää? Vai ottaako se kaljaa? Ottaako se kaljaa? Ottaa se! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way! As we all know, we start again! So... we got fire now? We got fire! No! Oh! No, we got... Taku Jok. Kaveri, tykkää minusta! No niin, tykkääkin saa!
sykkääkin saatana. Pukki haluaa, haluaa sanoa jotain. Pukki on yksinäinen. Ei vittu, tää on enää. No, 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 please, Tony, what the fuck are you? No. Tää oli aika kauhea. Tää no. Itseasiassa on aika kauhea. Okei, no, mä vedän uusiksi ton jutun. Täällä istu enää pöllöt orrella! Oh,